Terve taas kaikille ja tervetuloa seuraamaan Ohituskaista Diiliin podcastiin. Täällä taas Jaakko ja Anna mikkien takana haastattelemassa diilikilpailijaa ja viimeiseksi tiilistä pudonnut Christopher Krisu Hokkanen. Tervetuloa. Yes. Moi, kiitos, kiitos. Hauska olla täällä. Ja meillä on myös tällä kertaa ensikertalainen kommentaattorina Sandra Rintapanttila. Tervetuloa. Kertokaa he pikkasen meidän kuulijoille lyhyesti taustoin niin tulee kaverit tutuksi, jos muuten ole tutustunut henkilöön, niin aloita vaikka Krisu Teikäläisestä. Joo, äh, mä oon tamperalainen kulttuurialan ammattilainen ja ammattisukeltaja näin niin kuin lyhykäisyydessään. Et, en mä tiedä. Si siinä on niin kuin napakasti pähkinäkuoret. Kyllä, kuores, Se, mitä mä teen. Jep. Mitä Sandra, mitä sä puuhastelet? Tällä hetkellä toimi yrittäjänä, mutta on taustaa aika vahvasti tuolta ravintola- ja tapahtumapuolelta ja sitten myöskin markkinointialalta, että sieltä nyt se pisin kokemus. Voiko paljastaa vielä, mä kuulin taas huhua, että sä hyppäisit nyt yrittäjäksi vasta vähän aikaa sitten, voiko paljastaa vielä, että minkälaista Yhdistys, Mä kerron on. sitten kun on jotain okay. konkreettista. Soon. Joo, Joo, isoja juttuja siitä. <laughs> Kyllä. <laughs> Stay tuned. Joo. <laughs> <laughs> me ollaan valmiina heti kun, <laughs> kun tota vaan. Mahtavaa. Loistavaa. Me ollaan hei, nyt ei jokainen jakso ole aloitettu nopeilla kysereillä. Nämä on tutusti aika helppoja. Paha. paha. Nämä on todella helppoja. <laughs> Onko se valmis? On. Mikä on sun karaoke bravuuri? Uh, Moskavolga, Juha Matti. Oisiko se mieluummin sokee vai kuuro? Tosi paha. Ää, jos mä olisin sokea, mä en pystyisi välttämättä sukeltaan. Jos mä olisin kuuro, mä voisi tehdä mun duunia, mitä mä teen. Ää, en kumpikaan. Nyt pitää valita. Kyllä mä kuuroisin sitten. Teidät lukitaan viikoksi tämmöiseen erämökkiin Lappiin. Niin kenet diilikilpailijoista saattaisit vähiten mielelläsi sinne mukaan? Vähiten mielellään erämökkiin Lappiin. Ah, kenen kanssa mä kolistelisin eniten päätä yhteen? Jessi, Vili. Eli Jessin ja Vilin kanssa lähdetään. Jos susta tehtäisiin piirroshahmo, niin kuka piirroshahmo sä olisit? Ah, Aquaman. <coughs> Kova. Aika hyvä. Sitten diilikilpailijoista. Kuka oli sun mielestä kaikkein mukavin tyyppi? Kaikkein mukavin? Niitä on kaksi. Jussi ja Marjut. Entä ärsyttävin tyyppi? Moi en, Jessi. Entä kaikkein pätevin? Istuu mun oikealla puolella. Sandra. Oho. Oho. Tästä taas viisi Aika tyyppiä. liikuttava. Niin on, täällä on nähty lahjonta aikaisemminkin, <tos> <tos> mutta se on ihan ok. Se on ihan ok. No kerropa lyhyesti, että minkä takia sä hait mukaan diiliin? No kaikkihan sanoo aina jotain niin ylimalkasta, semmoista tosi laajaa, että mä ei haastaa itseen ja hakemaan kokemuksia ja bla bla bla. Ja kyllä mä hain sinne ihan sen työpaikan takia ja sitten sen näkyvyyden takia. Että mä haluan ihan niinku ready ottaa loparit mun päiväduunista, että nyt niinku lähdetään oikeasti korjaamaan mun johtajaksi. Ja tota, aika äkkiä ne pilvilinnat ropisi sitten, kun päästiin itse tekemään tota, tota, ohjelmaa. Missä ne sitten ropisi? Uh, se oli tosi jotenkin niin kuin jätetty kysymysmerkin alle, että mikä johtaja sä olet. Siinä sanotaan, että kulttuuri, taikka siis on korjaamon johtajaksi, mutta ei, että mikä johtaja. Että onko sä johtaja, parkkitoiminnan johtaja, se jätettiin niin auki, sitä ei kerrottu ollenkaan. Ja sitten kun se liksa, tota, kerrottiin, niin sit se vähän oli sellainen, että okei, että nyt ei välttämättä ole ehkä koko korjaamon. Oli. Mulla on NDA, mä en voi kertoa. Okei. Okay. Mutta sanotaanko vain, että sitten. se ei vastannut mun mielestä esimerkiksi mun kokemuksella – ja koulutuksella olevan kulttuurialan henkilön tota, tota, normiliksa. Niin ja mä ainakin itse ajattelin, että tietenkin haetaan korjaamolle, niin kuin koko korjaamolle – tavallaan sitä kaikkein ylintä tyyppiä, että olisi niin sen koko korjaamon vetäjä. Niin, niin tietenkin siinä kohtaa vielä ei puhuta mistään ihan perusduunista, vaan tietenkin varmasti vastuu. Ja muu on aika iso, että sen palkan pitäisi kyllä sitten korreloida – Juuri näin. Ja, ja kyllä mulla oli niin kuin alkuun semmoinen kuvitelma, että se on nyt niin kuin the top boss, niin kuin boss of everything, mutta ei se, ei se sitten ilmeisesti olekaan. No mikä pomo se on? Mä en tiedä. Se ei, siis, selvinnyt. Se ei, se ei selvinnyt. Se ei selvinnyt. Ei. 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 Eli me nyt odotetaan jännityksellä tämä kevät loppuun ja sitten me nähdään, että et mikä pesti. Vai kun... onko pomon paikkaa? Niin. Siis tämä just, että et sitten kun voittaja selviää, niin sitten varmaan selviää se, että mitä se tulee tekemään. Että tota, en tiedä. Siihen asti odotellaan. Ja Siis oli varmaan moneskohan oli, nyt on tullut yllättävän paljon siis henkilöitä, ketkä on sanonut tässä suoraan, että oli sitä pestiä hakemassa puhtaasti. Silloin spekuloitiin, että tosi niin kuin harva niin kuin meidän ennakko perusteella niin hakee puhtaasti sitä korjaamon pestiä. Heli sanoi ainakin, Marjut sanoi. Sitten oli, en... Essi oli kans tosi vahva. Niin oli, kyllä. kuka oli just viime jaksossa. Ja... No miten se Sandra ajattelit siitä? No en mä kyllä siellä sen takia. Onko sulla enemmän se perinteinen, että lähdet vähän haastamaan itseään ja seikkailemaan? Joo, ja sitten saamaan kontakteja ja totta kai näkyvyyttä sitten markkinointiosaamiselle. Joo. Mä vähän jo mietin, että hittoit jos pääsee finaaliin, niin miettii mitä tekee. tai hitaammin, että pois. Joo. Pilihän oli myös hyvä, kun sanoi, että joo, en tosiaan mennyt hakemaan, että jos mä olisin sen voittanut, mä olisin keksinyt jonkun todella hyvän selityksen, että miksi mä en ota sitä pestiä vastaan. Niin, mutta sitten samalla se sanoo kumminkin, että en mä tarvitse tätä näkyvyyttä, että niinku, tiili tarvii enemmän mun näkyvyyttä. Sillä että niinku, menikö sinä sinne Jumalan armosta nyt sitten niinku, vaan antamaan näkyvyyttä diilille, vai niin mi miksi se hait sinne, niin että mulle jäi se auki. Mutta hei, kerro Krisu, minkä takia sä olisit ollut, jos sä lyhyesti pizzaa, että miksi olisit ollut hyvä korjaamon johtaja? Mitä Jaajo jos... menetti? Kaiken. Kaiken. Tota, <laughs> Dramaattinen. No siinä vaiheessa, kun mä niin kuvittelin sitä korjaamon johtajana, jotenkin näin sen korjaamon semmoisena nosturityyppisenä niin keikkamusiikkikulttuuripaikkana. Ja kyllä mä niin lähdin semmoista paikkaa sinne tekemään, että Helsingistä puuttuu vahva, isompi tota, tota, musiikkialan venue. Et se oli niin kuin se, mitä mä olisin lähtenyt rakentamaan sinne. Ja tota, en mä tiedä, mä tunnen olevani vähän semmoinen joviaalityyppi, ehkä vielä vähän liikaakin liikaakin. Mutta tota, kyllä mulla visio löytyy ja muskalla lähteä kokeilemaan kaikkea, tota, tota, mikä ylittäisi ehkä jopa uutiskynnyksen. Mutta en tiedä, se nyt jäi tähän tämä matka tällä kertaa ja jaajon loss, not mine. Olisiko se omasta mielestä tuosta jengistä niinku se paras tyyppi siihen? En. Et? Kuka olisi ollut olis. paras? Jos se olisi ollut puhtaasti, niin kun puhutaan kulttuuria ja musiikkia, niin mä luulen, että mä olisin ollut siinä vaiheessa tosi vahvoilla. Mutta jos puhutaan siitä, että niin kuka olisi ottanut on koko korjaamon niin kunnolla haltuun kaikki ne osa mm. mitä haetaan, niin marjut. Et marjut oli jopa tehnyt tosi isoa taustatyötä, niin että mitä korjaamo vaatii. Ja tota, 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 se kun mä katoin, mitä Marjut teki tehtävissä, niin sillä oli omat niin laput mukana, että kun tulee tämmöinen tehtävä, niin teen nää ja nää ja nää. Ja sitten siellä luki, että korjaamo tarvii tätä ja tätä. Tämä on niin ihan monta luki, että Jukalauta, että toi on niin kun, nähnyt ihan oikeasti vaivaa ja toi oikeasti haluaa sen. Plus sillä on se tarvittava kokemus ja kontaktit, mitä tuommoisen koko talon johtamiseen niin kuin tarvitaan. Koetko sä, niin kuin, että sulla oli taas, jos tartun vähän tuohon niin johtajuuteen, mikä oli yksi syy, minkä takia sulle annettiin kenkää sieltä ohjelmasta, niin koetko että sulla olisi ollut niin kuin riittävästi niitä johtajaominaisuuksia, ominaisuuksia että kumminkin se pesti oli korjaamon johtaja. No, vaikka sulla olisi visioita ja ideoita siihen kehittämiseen, mutta sitten kumminkin se paletin johtaminen on aika isos rooli siinä. No joo, siis kyllä mä johtaa osaan ja olen johtanut paljon, mutta se, että millaista johtajaa haetaan – haetaanko sinne semmoista Niklas Nukari-tyyppistä johtajaa, joka on niin kuin pam, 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 vai onko enemmän sitten semmoinen niin kuin ihmisjohtaja? Et, et kun se on vaikea sanoa, et tota, niin, en, en mä tiedä. Sen olisi nähnyt sitten. Ja sitten kun toi tosiaan niin kuin jätetty niin paljon auki, että mitä, mitä siellä haetaan ja mitä siellä on tarjolla, niin kaikki jää vaan arvailuiden varaan. Mitä sä sitten niin mietit, jos vertaat sitä, että sä oot asemassa ja johtajana toiminut siviilielämässä – niin eroako se sun mielestä niin toi diiliympäristö, minkä verran siitä oikein on? Oh, oh, voi, oh, oh, voi, voi, voi. Siis erohan se nyt aivan täysin. Että jos mietitään niin diilia puhtaasti, että tässä haetaan johtajaa – ja sitten sitä johtajaa haetaan myymällä rieskaa, niin kertooko se yhtään mitään ihan tosissaan? Että niin kuin millaiset sillä että joo, mä myin 20 pussia rieskaa, okei, okay, sä oot kulttuurikeskus korjaama paras johtaja. Että. Ja myös toi, kun, niin siinä on oikeasti joku kaksi-kolme tuntia välillä aikaa tehdä niitä tehtäviä. Niin ethän sä siellä, niin kun, ja sun pitää saada se tehtävä tehtyä, ja se on siinä se ensisijainen targetti. Niin ethän mm. sä ehi tavallaan silleen kunnolla johtaa, ja niin kun, tavallaan jos miettii tämmöistä henkilöstöjohtamista, huomioida joka ikistä ja niin kun, kuunnella kaikkia ajatuksia ja miettiä strategiat huolella. Se ei vaan niin kun, ole ei, mahdollista, se on mahdollista, jos sulla on varttiaikaa käyttää suunnitteluun niin sit, joo, siis, et toi, että millä tavalla sitä johtajaa haetaan, on niin, ehkä niin, vähän niin, kun, niin että siinä näkyy sitten taas se vihdeohjelman tekeminen. täytyy vähän takertua tuohon niin kuin kauppakeskus Redin, tota, kun olin proikkarina, mitä ihmiset ilmeisesti vihaa tätä sanaa, korjaan siis projektijohtajana. Tota, kun itsellä on sillä että tarvii hetken aikaa – sillä että shut up, antakaa mä sisäistä, mitä me haetaan, mitä me niinku ruvetaan tekemään. Mutta sitten sulla on vastassa Niklas Nukari ja sun takana on Toni Lähde. Ja Niklas pommittaa sua kysymyksellä koko ajan ja huomaat, että se katsoo sua silmiin. Niin ja aina kun sä oot vastannut jotain, niin Niklas kääntää katseensa Tonia kohden. Sillain niin sä oot siinä ristitulessa ja verissä ei, ei, ei Että et niin ei siinä ollut aikaa miettiä niin kun, oikeastaan mitään. Et, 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 sä päässyt siinä sinulla johtaan. Et käytännössä projektinjohtajan rooli on vaan sanoa, että tee sä ja nää ja nää ja nää, ja sitten kaikki vaan rupeaa tekemään. Et, et sillä pro, projektinjohtajalla on loppuviimeksi aika pieni rooli. Ja mun mielestä etelissä. Essi hyvin kiteytti tuossa viime jaksossa sen, että jos vertaa tätä niin ja diilikilpailua, niin se, että tehdään niinku jotain päätöksiä, niin se, että sulla on just niinku puoli tuntia aikaa ja se on hirveä huutokilpailu. Jep. Eihän mm -hmm. se nyt ole niin itse kokenut myöskään tyhjelmässä vielä sellaista, että on puoli tuntia aikaa suunnitella joku strategia ja sitten sulla on kaikki huutamassa samaan <laughs> aikaan ja ei ole vaihtoehtoa, kun tuosta on niin periaatteessa mentävä, mikä tulee mm. siinä. Hyvä, että ei ole, koska sä kyllä häviäisit, jos me alettaisiin huutamaan. <laughs> okay. <ta>. Mut, mut <laughs> ei mulla, mä on piileviä, mulla, on piileviä <laughs> kykyjä, ja mä aika yllättävää. <laughs> ei siinä niin kuin, siis mä koen, että kun mä olin al alkuun tarmojoukkueessa, mm. niin siinä oli kyllä niin huutoa ja päänkolistelua, mutta sitten kun tuli vaihto tuonne liidiin Sandra ja Jussin myöhemmäs kumppaneita kanssa. Jotenkin sellainen niin rauha, tsen. Että se, kyllä me niin kuin annettiin kaikille toiselle tilaa, eikä siellä ollut huutokilpailu. Ei, se oli sitten ehkä se meidän ongelma, koska siitä haluttiin tehdä perusteellisesti ja perehtyä johonkin brand tai miettiä ja. rauhassa tai muuta, ja sitten oltiin jo myöhässä siinä ja. vaiheessa. Että. Joo. Niin siellä pitää melkein tehdä niin, että ensin tehdään ja sitten mietitään, että... Joo, Joo että miten. Se niin. Just näin. Ja kun itse on tottunut tekemään sillä tota, hommista on saanut ripitystä, että niin kuin – tehdään hyvä suunnitelma, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty ja sitten sulla on joku niin kuin backup plan, että jos tämä meneekin päin persettä, niin miten tämä korjataan? Kun se, että kaikkia tilanteita ei välttämättä pystytä korjaamaan lennosta tai rahalla. Että sulla täytyy oikeasti olla joku suunnitelma. Mutta tuossa Eka tehtävä, mitä meillä oli kymmenen, niin aikaa suunnitella ja sitten kolme tuntia aikaa toteuttaa. Niin teepä nyt siinä sitten jonkin sortin tota, tota varasuunnitelmia, kun ei ole ehtinyt edes ekaa suunnitelmaa tekemään. Joo, tos. Siin, siinä mä menin kyllä niinku vikaan, että mä keskityin enemmän siihen niinku selustan varmistamiseen kuin siihen, että ei saatana meidän täytyy mennä sa täyttä höyryä eteenpäin. Joo, se oli kyllä leikattu myös sinne telkkarijaksoihin niin, että et tuntui, että muut oli jo menossa, niin sitten saat siellä, että hei, mikä se plan B on tyyppisesti. Joo, kyllä se, oli ihan vitsi. Niklas kanssa sanoi just sen, minusta olikohan se varmaan ehkä toinen, toinen tai kolmas jakso, kun se sanoi just, että vitsi, kun se krisukii, niin se ei vaan niin kuin, ei, ei meillä ole aikaa tää tehdä mitään plan B tai plan C, että se on niin kuin, täällä on yksi tehtävä, yksi Suunnitelmaa silloin mentävä tuli sit mitä tapahtumaa tahansa. No, mutta mm. Nukarilla on vähän semmoinen mielenki, että jos tulee ongelma vastaan, niin rahalla saa ja taksilla pääsee. <laughs> se, että, kaikilla rakkailla niklaksella. Me, me kaivaa Toto, sukan varista, ketkä pystyy. Että. Siis, niin, niin, näin. Näin, on. Se, mä oon, niin monta kertaa miettinyt, että miten tämä diili olisi kuvattu Tampereella. Niin sitä ei välttämättä stadin tyypeillä olisi ollut ihan niin vahvoja lähtökohtia tuohon skavaan kuin Tampereen tyypeillä. Et mä sanoin jo ennen kuin kisa alkoi, että ei mulla ole niin kuin Helsingin päässä Helsingin tuntemusta. saatika kontakteja suoraan? Ja kyllä se näkyy tuossa ohjelmassa. Sitten se on nämä Helsingin starat, jotka tota, tota, tota loistaa niissä osa-alueissa. Osa niin se on mm. vaikea saada metromainoksia, mainoksia, jos ei tiedä, mikä on metro. Niin, no no, ei nyt Tampereella ihan niin olla. Just ollaan saatu ratikkakin sinne. Et. On muuten kyllä. ihan viimeisen päälle ratikka. Mutta. Kyllä, yep. Hei, hypätään tuohon tuota edelliseen tehtävään, mistä nyt putoist pois. Niin miten, kerro vähän ennakko -odotuksia. Tulee tuommoinen lyhyt videotehtävä, ja sitten tajuut, että Mäksä, yksi Suomen parhaista lyhyvideon tekijöistä on toisessa joukkueessa. Niin mitkä oli niin ennakkofiiliksi? Oliko se niin silleen, että no, yritetään parhaamme, että katsotaan, mitä saa aikaa, vai No ei siinä kyllä itselle tullut missään vaiheessa nostettua mäksää, mikä jalustalla. Ja voi vittu, me ollaan koko homma, koska noilla on mäksä. Vähän mihin tarmosortu koko ajan, ne häviää, koska meillä on Niklas. Ei siinä ollut mun mielestä niin semmoista. Et enemmän tuli keskityttyä siihen, että okei, tämä on niin kuin videotehtävä. Mitä kaikkea videon tekeminen sisältää, jos puhutaan vaikka musiikkivideosta tai mainosvideosta. Siinä on se storyboardi, käsikirjoitus, tuotanto, ohjaus, kuvaus, niin mulla rupesi niin kuin enemmän nämä palikat pyöriin päässä sen sijaan, että niin kuin mäksä apua, mäksä apua, niin kuin tehdään hmm. niin Siinä olisi varmaan ollut paljon isompi ero, jos olisi ollut niin, että te olisi mennyt itse kuvata ja editoida yep. ja niin kuin tavallaan kasata se video, niin silloinhan mm. hän mäksällä olisi ollut aika iso etu, että Ois, olisi ollut niin kuin ylipäätään tästä, mutta sitten jos teillä oli leikkaa siinä ja kuvaa ja, muuta, niin sehän niin kuin tasapainottaa kyllä sitä, kyllä. että sit ei tarvita tavallaan niitä taitoja, koska sittenhän hän olisi kyllä Varmaan pyyhkinyt, pyyhkinyt teillä lattia. Olihan Mäksä siis prosessit valmiina, että, oli, että silloin semmoinen rutiininoiden videoiden tekemiseen ja oma kyllä. malli, että miten lähdetään tekemään, että sitten ehkä siinä kohtaa, kun aikaa on vähän, niin se että tulee jostain selkärangasta, että hei, nyt tehdään nämä asiat tässä järjestyksessä. Niin kyllä siitä varmasti oli iso etu, mutta tuota, ei mullakaan tullut semmoista, että wow, että nyt Mäksä on tuolla. tuolla et, kyllä me keskityttiin siihen omaan suoritukseen se, mitä me keskityttiin omaan suoritukseen. kun meillä lähti vähän nopsaan se <tos> käyntiin, <tos> käyntiin, tota, tota, niin siihen lähti vähän pakka leviää, mutta tota, sitä si vielä. <tos> <Okay>. <tos> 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 mutta teidän tehtävässähän proikkariksi valittiin Sandra. Joo. Oliko se hyvä valinta? Oli. Ja se, tota, uh, mä ehdotin itteeni siinä muistaakseni. Joo, se, musta Siinä oli joo. useampikin, jotka mm, niin, niin olisi. Mutta mulla oli vähän silloin, että mä olin just ollut projektijohtajana – sitten se, että kun mä oon kumminkin tehnyt musiikkivideoita ja mainosvideoita, niin mä koen, että välttämättä nyt mun vahvuuteni ei ole olla taas kerran koordinoimassa, vaan niin kuin oikeasti siellä tekemässä. Mm -hmm. Sitten sit Sandra sai aika äkkiä niin kuin jengin tuen, tuen siihen proikkariin tota, ja näin, näin se valikoitu. Jussi taisi olla yksi, joka ehdotti kanssasi. Joo, Jussi aika, ja Marjut. Joo. Jussi aika, aika äkkiä sitten kumminkin heitti sulle pallon joo. pallon siinä tota se meni kuitenkin sille smoothisti. Se meni tosi demokraattisesti, taikka sellainen niin joviaalisti, ei siinä jouduttu niin kuin päitä kolisteleen yhteen, tai niin hampaa tuota, tuota, kiristeleen. mun mielestä Marjutti ehkä vähän har harmitti se, että hän ei saanut, mutta mm -hmm. Marjut että mä kunnioitan porukan päätöstä, että kun meillä vallitsee demokratia liidissä, niin näin se sitten oli. Kyllä, ja se vaikutti Niin, ja myös miettinyt Marjut ja Sandra niin tuossa niinku taustoja ylipäätänsä, niin kyllä mä näen itsekin, että oli Sandralle ehkä tohon enemmän niinku sitä visioa ja annettavaa omalla tavallaan tohon tehtävään ehkä. Et jos katsoo sitä Marjutin tekemistä, niin kuin se oli huvittavaa välillä, että hän pööpööli siellä jossain ja niinku miten telkkariin välittyy, että se oli vähän, että mitäs tässä nyt niinku, ai nyt pitää kuvata tosta toi pätkä vai ja, <laughs> vähän niinku <kuin> silleen, <laughs> ei nyt tätimäisesti, mutta tehtykö, lyhyt videotehtävä ja näin, että mm. ei ehkä ollut ihan niinku tos ny, nyhä, nyppysissä toi homma. Kaikensa oh, mutta se, kyllä Marjut niinku teki ja kyllähän se niinku hemmetin hyvä tyyppi on ja, ja sitten tota, jos on vaikka tuommoinen tehtävä, mikä ei välttämättä ole hänen sitä ihan omintaan, niin kyllä se silti tuo sen oman eforttinsa sinne, sinne pöytään. Et sitten, että onko se nyt oikea efortti tähän tehtävään vai ei, niin God knows, mutta pääasia, että kumminkin yrittää jotain. Siinä tehtävässähän se alkoi jotenkin sillä, että Niklas heittää tämmöisen ihanan raskone jinglen siinä keksii päässä. Ja sitten sitä, että voi helvetti. Että, et niin kuin hyvin vedetty, ei siinä mitään. Ja sitten jälleen kerran Krisu oli jotenkin silleen, niin kuin ihan liekeistä niin näistä. Koska näissä aikaisemmissa jaksoissa on tullut vähän semmoinen fiilis, että saisit vähän semmoinen Niklaksen bändäri. Että sä oot kompannut Niklasta niin ihan sairaasti ja aina niin kuin ollut vähän. Ja siinä jonkun jakson johtoryhmästä hän jaa jo heitti kanssa sille vähän niin kuin, että no Krisu varmaan komppaa Niklassa – tai Krisusta oli varmaan hyvä oli. juttu. Oli. Oli, oli. Ja okay. oli, se nostettiin naaratin. tuossa niin kuin Niin, jaa jo, jaa jo heitti sen vielä silleen, että no Krisuhan on varmasti Niklaksen takana tässä. Siis tästä niinku tämän raskone Joryssä mua rupesi niinku vituttaa tosi paljon se, että, että Niklas sai tosi paljon paskaa niskaan, että osaako Niklas olla johdettava vai eikö ja näin. Ja näin. Ja Sitten mä niin kuin puutuin siihen, että, ei, että kyllä Niklas niin kuin osaa olla johdettava. Ja tuota, Niklaksella oli hemmetin hyviä visioita ja tosi vahvoja näkemyksiä. Kyllä ne, kun se rupeaa luettelemaan noita esimerkiksi Redin tehtävää, että jo mä laskin tuossa minuutissa, meni kuusi ihmistä ja niistä 45 prosssa oli naisia lasten rattaiden kanssa, niin onhan se ihan sairaan vakuuttava. Ja jos se on hyvä idea, niin miksi sä rupeat vääntämään vastaan sitten siinä? Et en mä nyt ehkä niinku mikään Niklaksen bändäri ole, mutta se, jos idea on hyvä, niin totta kai mä komppaan sitä mutta se ei ole varmaan myös saatu leikattua niinku tämmöiset, mutta siitä saisi myös yhden kyllä hauskan lyhyt video niistä kaikista klipeistä, missä sä niin kuin, oot silleen, että niin, joo. <coughs> joo. hyvä, Niklas on <coughs> jees, Niklas, kannata mä kannatan Niklasta, Niklaksen <coughs> pitäisi olla mennään tolla itse unohdetaan tää mun edää, <coughs> <coughs> mennään tolla. <coughs> tyyppi, joka, joka tyyli alkuun vihas mua sillä, että vittu toi suora raskas, kun se on vaan poikkiteloin koko ajan tuota, to, kaikkea, mitä mä sanon. Joo, se oli huikeasti, ja onko tää päätetty keskustelu, kun siellä meni ihan jokaisella Siis, joo, siinä tota, onko tämä päätetty keskustelu. Mä itsekin rupesin turka, turhautun siinä vaiheessa, kun Sandra ja Jussi vaan nosti kammat. Me mennään nyt. Ja <coughs> <Sitten tos> sä jäät okei. Okay. No, me, mennään tällä. Ja sitten <coughs> se oli se tilanne ohi. Tota, tämäkin oli vähän sitä, että halusko Niklas niin tuoda TV-draamaa vai halusko saada multa sen, että nyt tämä homma on päätetty. Et... varmaan se käy. Niin, sekä on, että. Niin, Koska se tilannehan loppui sitten saman tien, kun mä sanoin, että nyt tämä on päätetty, että mennään tällä. Et, ja, ja, Niklas mun sanoi mulle niinku sit off camera, että että tota, tota, että sori, että mä vähän haastoin sua ehkä liikaa tuossa. että, mutta halusin, että sä sanot sen. Ja tota, tota, si, si, no, sittenhän se tilanne oli ohi. Mutta siitä ruvettiin hakemaan kyllä tosi paljon niinku seuraavana päivänä haastatteluissa, että no, mites voiko sun ja Niklaksen välit olla enää koskaan samanlaiset kuin ne olivat joskus. Mä et, kuin niin. <coughs> Minne ei ne, ne <coughs> ole <on, ne tos> mennytkään, mihin <coughs> välit. Et, <coughs> et, kun sulla on Niklaksella oli se hirveä riita. Mä et, mikä riita? No se eilinen ei meillä ollut riitaa. Meillä oli vain niin kuin, että me ei ymmärretty toisiamme. No, mutta Niklas pyysi sulta anteeksi. Lain, ei hän pyytänyt. <laughs> niin kuin, että kyllä siellä niin kuin haettiin sitä draamaa ja leikataan ne mehukkaimmat palat. Ja, ja kyllä mä sen myönnän, että kyllä mä jäädyin siinä, siinä Redin alussa. Mutta sen jälkeenhän se meni helvetin hyvin. me tehtiin mitä diilin historian yksi myyntiennätys meidän porukalla. Ja tata, tata. Aika kova. Joo. Joo. Kyllä Saatiin se kyllä niin kuin, tosi hyvä tulos Tuli. Siitä. Ja, ja se, että Olihan mit... se ihan murska voittoa niin euroissakin, jos katsoo. Niin... Oli, oli joo. Oh. Tota, tota, kyllä siinä jäi tosi hyvä fiilis, vaikka me oltiin nukuttu kaikki se tunti. Niin se oli ihan selkeä kaikilla mun mielestä, niin kuin, ei täältä kukaan lähde aikaisemmin nukkuu, vaikka väsyttäisi vähän enemmän. Että me ollaan täällä vaikka samoilla silmillä läpi yön ja niinhän me sitten sit oltiinkin siellä. Että, että kaikki nukkui sen mitä tunti. Ehkä tota, valtio. tunti kyllä. 20 oli itsellä, se, mitä sai niin sängyssä maata. Ja kyllä se, tämä käy... vähän niin silmäpussit TVC. Oli hyvin meikattu. <laughs> Joo, kyllä siellä sai aamulla <laughs> töpötellä niitä piiloon. <laughs> Joo, ihan varmaan. <laughs> Mut hei, mä palaan pikkasen vielä siihen äh, uh, tehtävään ja just tuohon mm -hmm. Krisiusun johtamiseen. Niin koit sä, kun Niklas on niin tosi vahva tyyppi ja se niinku käytännössä niin kuin ne hyvin kuvaili, että se johtaa melkein joka tehtävässä jollain tavalla, niin koit sä, että se oli niinku haastava toteuttaa sitä sun projektin johtajuutta, kun Niklas oli niin vahvasti siellä koko ajan niinku mukana ja tuntui melkein, että Niklas johtikin sitä paikotellen enemmän kuin sinä, vaikka sä olit projektijohtaja nimettynä. Kyllä se näin on, miten sä sanoit. Että kyllähän Niklas sitä välillä johti enemmän kuin minä, vaikka mä olin projektijohtajana. Et tota, se, niin kuin, mitä mä koin, että mikä mun rooli siinä oli, oli sitten loppuviimeksi oikeasti niin kuin katsomaan, että voisiko olla tuolla. Me tarvittaisiin sua tässä. Onko sulla kaikki hyvin? Mitä me voidaan tarjota sulle, että sä voit tehdä sun työt? mahdollisimman hyvin. Se, niin kuin, se, pohjatyö oli jo päätetty ja mä en tiedä, oliko ne kaikki kukkuut, vimmat, paputsu, muut niinku, tuliko ne Niklakselta vai tuliko ne Ainilta Niklakselta. Ainoa, no, mutta kun ne oli päätetty, niin meillä oli jo pohja. Mm. Ja sitten se loppu oli vaan niinku sitä, että pidetään tämä porukka kasassa ja pidetään tämän porukan pääkasassa. Ja että et tauotetaan ja tämmöstä mm. niinku, niinku, niin tuntuu, että mun rooli oli enemmän just se, se tota, että niinku, katsotaan, että kestää pää ja meillä on tuossa ovella seisomassa oikeaan aikaan joku tyyppi. Eikä se, että me tarvitaan nyt tänne tämä ja tämä korporaatio taustalla ja bla bla bla, kun ne oli tehty jo ne, ne pläänit. Nyt kun mennään tähän viimeisimpään tehtävään, tähän Raskonen-tehtävään, niin teidän tiimillä vaikutti se alku aika semmoiselta hässäkältä. Ja siellä oli aika moni vähän silleen, että no mikä mun tehtävä mitä mun pitäisi tehdä, mitä niin kun, että jotenkin se roolitus oli ehkä vähän epäselvä. Niin olisiko siinä, Sandra sun pitää ottaa enemmän koppia vai menikö se niin suunniteltiin vai mitä? Joo, olisi pitänyt ottaa enemmän koppia. Tässä kävi vähän semmoinen, mä en tiedä, välittykö se ehkä muille telkkarista samalla tavalla, mutta tota, me oltiin siis käyty tää suunnittelu sitten oli, että käydään katsomaan ne lokaatiot ja että me palataan vielä sinne ja käydään sitten vielä niin kuin se kuvakäsis läpi, roolitukset vielä tsekataan läpi ja sitten niin kuin lähdetään tekemään. No, sittenhän siellä sattui olekin tämä Black, Black smoking, smoking, Drifting Auto pihassa ja ne oli silleen, että no, että jos tämä kuvataan nyt, niin me ehitään, mutta meillä on niin kuin viisi minuuttia aikaa ja meidän pitää lähteä, että, niin kuin, että nyt tosi nopeasti. Ja samaan aikaa sitten se kuvaaja oli ihan, että no, mitä kuvataan, mitä kuvataan ja mitä tehdään. Ja No, sit mä tein sen päätöksen, että nyt kuvataan tämä ja käydään sen jälkeen sitten, että muutetaan vähän sitä järjestystä, vaikka nyt ei ihan oppikirjan mukaan mennytkään. Joo, me oltiin siis minä, minä Marjut, Aini ja Jussi tekemässä sitä storyboardia suunnittelemassa mutta oltiin vähän nyt, että missähän noin menee, noin Niklas ja Sandra, että ei ole paljon kuulunut eikä näkynyt. Ja me lähdetään katsoa sitten sinne, että, että missähän hän niinku jengi menee ja sitten sijaankin jumalauta hirveä show jo käynnissä ja Black Smoke painaa menee ja Niklas vetää klaffia siellä. mihin me tultiin? Et niinku, et ei, siinä niinku, oli sen verran vauhtia ja tota, okei, okay, tämä jäi meillä siis tietämättä, että en piti aloittaa se heti. Joo. Se, to, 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 koska Meille oli tosi tärkeää saada se black smoke. Ja siinä kun me pläänättiin, että mitä me tehdään, mä rupesin suunnittelemaan jotain, että mä voin hommata meille niin pyrotekniikkaa, että räjäytetään joku auto tuossa pihalla, että saadaan se wow-efekti. Ja sitten tuli mieleen, että ei joku lauta tuon toi black smoke, että nyt se on jotenkin saatava messiin. Niin se meidän koko, koko tota videon lähtö niin kuin lähti siitä, että me saadaan toi black smoke ja sitten mietitään ne muut. Ja sit. Joo, ja vaikka se ö, niinku storyboard ei ollut vielä tehtynä, me oltiin käyty se kyllä tosi huolella Joo. sitä ennen ihan kohta kohdalta läpi kaikki yhdessä siinä, kuoli vielä se suunnittelu, että sitten tavallaan se visuaalinen osuus siitä jäi vielä, että se käytiin vasta sen jälkeen, mutta tota, tavallaan tiedettiin, mitä ollaan tekemässä ja sitten mäkin vähän hyppäsin lennosta siihen ohjaajan rooliin, että katsottiin sitten kaikki kuvakulmat ja muuta sen tota, kuvaajan kanssa, et kun tämäkin oli siis sillä että meillä oli kirjoitettu ranka, että mitkä on kohtaukset, mitä me tarvitaan. Ja sitten kaikki muistaa viime kaudelta sen tota, tota, hirveän spämmäyksen, että teillä teille ei ollut edes kuva niin on hirveä tämä video. Sitten me oltiin sanoa, että okei, okay, meillä on kaikki kyllä kirjoitettu ylös, mutta jos diili vaatii se, että meillä on oltava piirrettynä sarjakuva, niin aini voiko se piirtää tämän sarjakuvan meitä, että me saadaan se kuvakässäri. Et se kuvakässäri oikeasti tehtiin vaan mun mielestä sitä varten, että johtoryhmä ei pääse sanoa, että teiltä puuttuu se kuvakässäri. Et kyllä niin kuin Sandralla ja on varmaan kaikilla muillakin oli selkeää, se, että mitä me tarvitaan siinä videossa, mitkä on ne kohtaukset, ja sitten vaan se, että niinku missä järjestyksessä se tulee. Mutta niin... mistä se drifting-auto niinku, tuli sinne? Se oli Otaan siinä... No, <laughs> Se tota, Black Smoke oli ollut Puolassa skabaamassa. Ja tota, niillä oli oikeasti hajonnut se, se bussi. Ja tota, ne tuli korjaamaan bussia siihen. Vai ja... oliko? Vai mä mä en että siis niin onko voi... niinku oikeasti vai leikisti oikeasti vai... Me ei vieläkään tiedetä sitä. Siis. <laughs> Kysykää <laughs> tarin... Niklakselta. Aivan. Et, niin kuin... et, tota, tota... Koska tämä oli silleen, että me lähdettiin siitä huoneesta ja oltiin menossa katsoa siellä niinku niitä kuvauspaikkoja. Ää, mä juttelen Niklaksen kanssa, sä silleen, että joo, että sä on Black Smokin, että olisi ihan supermagea saada ne. Ja mäkin laitan sitten Danille viestiä, että tiedätkö, mistä sais, vois saada niinku drifting-auton tai et missä sellaisia on tai muuta. Ja käännytään kulman taakse ja voila, siinähän se onkin, odottaa se oikein meitä. Ja on silleen, että no jos kuvataan heti, niin voidaan tehdä tämä, niin voi olla, että se oli sattumaa, mutta kyllä mä oon sitä tässä nyt hetken miettinyt, että oliko vaan. Uskotaan siihen, että se on sattumaa. Luoletaan Joo. siihen. Joo. Ei se niin manipuloiko Niklas Nukari koko diilituotannon 24. Niin no, <coughs> <coughs> siis vaikka, vaikka olisi jotenkin hoitanut sen sinne, niin aika nopea on siinä kohtaa myös saanut olla, että jos se on ollut joku taikatemppu. Joo, se ei ollut mahdollista niin kuin tavallaan eh. siinä kohtaa hoitaa sitä, että, että ei olisi ehtinyt ei se, soittaa yhtäkään puheluun. Ei että. se kyllä siinä on pakko olla jotain ennakointia niin kuin ollut josta on niin näin hoidettu. Mm. Mutta kyllä me vähän siinä oltiin sellainen, että ei jumalauta, voiko meillä käydä tämmöinen munkin, että täällä on joku black smoke paikan päällä. Kun mulle tuli ekana kun me mietittiin sitä koko, että miten täällä lähdetään tekemään, että, että tuohan on toi hieno bussi. En mä niinku tiennyt, mikä on black smoke. Katoin vaan, että saake, saakeli hienot teipit. Että, että, tossahan meillä on se raskas ajoneuvo, mitä me voitaisiin. Että käydään kysyä niiltä. Ja mulla oli niin ajatuksena, että pyydetään sitä bussia siihen mutta sitten voila, takaovi aukeaa siellä tulee drift, drifting auto ja siihen vaihdetaan uudet nakit alle ja tota, sitten lähtee pyörä pyöriin. Sulla on niin mitään helvettiä. Sitten Mario kysyy, että mikä on drifting? Joo. Mitä tällä lailla Mitä olette hei mieltä, että sokais sokaistutteko te pikkasen niinku tolle drifting idealle ylipäätänsä, kun se oli niin kuin, siinä hetkessä tuntui ihan huippuhyvät vetonaalalta, mutta sitten loppupeleissä hän oli niin kuin aivan out of the context, niin kuin ihan, sit jos miettii sitä videoa, mitä oltiin tekemässä, että unohtuks vähän niin kuin siinä se punainen lanka, miksi tota videoa ollaan tekemässä ylipäätänsä? No siis tämä meidän koko suunnittelu alkoi sillä, että kun oltiin tekemässä nimenomaan someen videota, niin mä siinä taisin tuoda heti ilmi, että olisi kiva saada siihen joku päräyttävä alku, niin, mikä wow niinku, efekti, niin, että se sitoo sen katsojan katsomaan sitä videoa. Öö, voi olla, että siinä vähän sokaistuttiin siitä vauhdin huumassa tälle drifting-autolle ja olihan se niin kuin päräyttävä alku. Mutta mun mielestä siinä kuitenkin oli sitä kaikkea muutakin. Että musta tuntuu, että myös ne, ketä johtoryhmä ja muut, ketkä katsoivat sitä videoa, niin niilläkin vähän hävisi se punainen lanka, kun ne jäi drifting-auton huumaan. Että sitä ei tainnut käydä ihan vaan meille. Et, ota. Joo, sitten tuli sitä palautetta, että oliko toi drifting-auto nyt siis niin, kuin, nyt niin hyvä juttu. Mutta sillä Jukola, siellä tuli koko raskoneen henkilökunta pihalla katsoa, että mitä täällä tapahtuu. ja koko paikkaan savua täynnä. Sitten vielä kun editin jälkeen venattiin, että <coughs> et päästään lähteen takaisin hotlalle, niin Mäksä tuli sillä että et saitteko te sen Black Smokin? sitten me oltiin Niklaksen niin sanoin, että ei, ei tosiaan, että se meni täysin, täysin muhkuroilla. oli silloin, että, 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 joo, että, että joo, mä ajattelin, että hitsi, jos te saatte sen Black Smokin, niin me ollaan kyllä hävitty tämä, tämä, tehtävä. Mulla tuli niin huono omatunto siitä, että ei miksi me mentiin kusettaan Maxaa, joka on maailman mukavin ukko. Sitten mulla oli pakko aamulla sanoa Niklakselle, että näytän nyt sille se Black smoke video. Ja tota, Ennen kuin lähdettiin sinne johtoryhmään, mistä näytettiin vastatiimin, että hei, kyllä me saatiin se Black Smoke, niin koko tarmojoukkue siirtyi sit siitä niin Clarionin aulasta sivuun pitää kriisipalaveria, ja oltiin sana, että niinku, mitä siellä tapahtuu. Ja tota mun mielestä tuotanto tuli puuttuu siihen, että niinku nyt ne ei saa pitää sitä heidän kriisipalaveria, taikka se näytti meiltä kriisipalaverilta. tota. niin, tota. Miten se siinä kohtaa enää niin, niinku... sitä se on palaveeraa? Niin, niin, kuin... Se jo ei voi enää muuttaa. Niin. Pakko sanoit että se johtoryhmässä, kun mä katsoin tuon jakson telkkarista, niin sieltä välittyi niinku ruudun toiselle puolelle Eli aika selkeästi se, että kun teidän se video näytettiin ja siinä oli se driftingi ensimmäisenä, että olette saanut sen sinne, niin se oli huvittavaa katsoa, kun Maxen naamasta huokoi semmoinen, että oh shit, että tämä on mun tehtävä, mä saatan hävittää. Tuli jotenkin semmoinen fiilis siis niin kuin ruudun takaa itselle, että... Meidän omassa podcastissa Mäksä kovasti väitti, että niin ei ollut. Että kun se näki meidän videon, niin oli sit itse varma fiilis, mutta en tiedä. Niin se jää. Sitten on kaksi, kaksi totuutta. Että kyllä. Siinä Pitää sit... kysyä Mäksää, että kumpi tästä oli niin kuin se oikea. Joo. Mutta mut kun, kun mä näin Team Tarmon videon, niin kyllä se niinku mun mielestä näytti enemmän siltä, mitä Raskonen haki ehkä. Mutta se, että kun ne laitetaan nämä videot nyt someen, tota sit, jos Raskonen laittaa, niin kyllä mä oon valmis lyömään niinku – tonnin pöytään, että meidän tiimin video tulee saamaan enemmän näyttöjä kuin Tarmon. Että kun meillä on se räjähtävä wow-efekti. Niin se on ehkä monesti mun mielestä noissa videoissa, että jos yritykset tekee just semmoista, mitä he itse ajattelevat, että ihmiset haluaa nähdä, että jos me tehdään nyt autokaupalle tämmöistä, että hei tässä on BMW ja onpas hieno, niin eihän ihmiset halua nähdä sitä, mitä me haluttaisiin heille myydä. Mutta sitten kun tulee jotain vähän erilaista, joka ei välttämättä nyt ole ihan puhtaasti niin kuin niin kliini kuin mitä se yritys haluaisi, niin ne kuitenkin toimii paremmin. Et mä luulen, että tuossa kävisi just niin kuin sä sanoit. Että. Se on ihan totta. onko loppuasiakkaalle väli, että onko se firma, firma 16 vai 17 eri kaupungissa? Onko sillä merkitystä, kun se kerrotaan? Koska mm. se, että 16 kaupunki, jos sillä auto hajoaa jossain Tampereen, niin se ei muista, että onko se niistä 16 vai ei. Se menee kuitenkin googlettamaan. Joo, jolle, jolle oli Jaa, merkitystä. Joo, jolle oli ja se on ainoa, mikä merkitsee Mutta tapauksessa. tuntuu, että tämä, se oli on nyt, <laughs> tämä oli, nyt tehtävä, missä tuota, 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 kun liidi, liidi, oli pakko saada häviä ja nyt oli semmoiset niinku, noin noi kriteerit, että ei, ei, ollut ketään, joka niin mitään sellaista mittaria millä se voittaja päätettiin, niin laitettiin meidät häviä, vaan ihan sen takia, että Niklas piti saada häviään tyyppisesti. Et sekin jäi vähän niinku kysymysmerkiksi siinä. Mitkä ne perusteet muuten oli, nyt kun itse sanoit, niin mitkä ne pääperusteet oli, että siinä driftinginä tarttui kovasti, sitten muu loppuvideo Ja Se oli tota brändin se... kunnioittamiseen. Joo, ja arvojen tuomiseen. Että sitten taas toisella joukkueella kuitenkin oli se spiikki siinä ja ne kertoi tosi paljon siitä tavallaan mm, brändistä. Kyllä. Ja oli käynyt läpi brandbookin sieltä kohta kohdalta, mikä ne sitten sanotti siihen videoon, niin mä luulen, että se oli semmoinen, millä oli oikeasti merkitystä tuosta, tuossa kohtaa, että Raskonen arvosti sitä. Joo. ja me saatiin siis niin mun mielestä turhaa paskaa niskaan siitä, että te ette kysynyt asiakkaalta, että mitä asiakas haluaa, mutta se ei pidä paikkaansa, koska mä soitin Nooralle ja kysyin, että voitko tulla käymään ja kysyttiin, että halutteko sitä tästä vähän niin kuin semmoista trokkisärmää, vai semmoista niin kuin kliinistä bisnesjuttua, että kyllä me käytiin keskustelua, että minkä tyyppistä he haluaa ja se sanoi, että se siinä saa olla semmoista niin kuin särmää. Ja tota, varmaan se myös boostas meidän sitä, että no niin, nyt tulee sitten ja oikein huolella, että niin savua, savua tulta ja tuli ta- taikka tappuraa, niin, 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 mä luulen, että se vielä boostas just, että jäätiin kiinni enemmän siihen driftingiin. Mutta vähän se hieno driftingi vielä. Niin voihan siinä käydä sitten niinkin, että hän on ollut sitä mieltä, että joo, päräyttään, tehdä jotain räväkkää. Ja sitten kun sen näkee sen, niin sitten onkinhan se, että oo, oh, että onkin jo Too much. Niin, too se on much, aika yeah. usein, mitä käy niin kuin tuolla esimerkiksi markkinointitoimistoille, että asiakkaat on silleen, joo tehdään jotain tosi out of the box, ja jotain tosi päräyttävää, ja sitten kuitenkin on silleen, että no mennään täällä niin kuin basicillä. Että yeah. kun sellainen niin kuin tehdään sellainen video, niin se on ihan silleen, että oh shit, no ei, ei tällaista, että menee liian joo. yli. <laughs> Tämä just. Ei uskalleta heittäytyä. Ei mä luulen, että se on aika yleistä oikeasti, että ollaan niin on. vähän sellainen kangistutu kyllä. kaavoihin, halutaan mennä semmoisella niin kuin, turvallisella, mikä ei ainakaan aiheuta mitään niin kuin negatiivisia mm. fiiliksiä, mutta ei välttämättä sitten niitä positiivisiakaan. Ei, jos mietitään, että niin kuin nykyään lyhyt videotuotannossa sulla on noin 2-4 sekuntia aikaa vakuuttaa se katsoja, taikka se ei katso sitä videoa loppuun, niin sun on tehtävä oikeasti jotain just tuommoista, että siinä räjähtää joku – black smoke paikan päälle sen sijaan, että siellä ajaa joku iso säilyöauto tota, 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 moottoritien sivussa. Et me lähdettiin sillä – ajatuksella just, että se alkaa sillä, että saadaan se katsoja tarttuun siihen videoon kiinni ja sitten tuodaan esille ne. Mutta tota, ne loput jututhan sitten jäi sinne, sinne savun alle. Niin. ja me ehkä tehtiin se video enemmän niille some-seuraajille ja. ja katsojille ja sitten taas Tarmo teki sen raskonelle. Just Kyllä. Et siinä se isoin ero ehkä oli. Mutta miten Amelahan sanoi siinä jaksossa, tavallaan jotenkin nosti, että Aini ja Niklas on sen teidän tiimin niin kuin tärkeimmät hahmot. Olitteko se samaa mieltä, että oliko? Mä en muista tuommoista kommenttia Joo. ollenkaan. Ameli siinä kommentoi niin kuin siinä tehtävän aikana, niin heitti tä tämmöisen kommentin siis niin kuin kameralle, että, että – Aini ja Niklas on tärkeimmät Mä hahmot. Mä muistan ainoastaan Amelin kommentin, että nyt on pakka levällään. Joo, Joo aina, se jäi aina, mieleen. Jäi, jäi mieleen tuota. Se oli hyvä toteaminen. Mä yritettiin hirveästi siellä haastaa kaikissa haastatteluissa, että yrittääkö Niklas tai Aini viedä mun johtajuuden – ja koenko mä, että sitä yritetään varastaa multa. Ja, <laughs> <laughs> niin kun. Kyllä se ihan sulla sovussa meni kaikki. Tuota. Se, mikä itsellä tuli, tuli tuota, tuota, että kun niitä rooleja oli annettu – ja sitten me tehtiin niin hiton nopeasti kaikkea, mm. niin kyllä mä turhauduin siinä, että et, okei, okay, että et, mulla piti olla – joku tieto, en mä muista, mikä mun rooli siinä piti olla tyyliin tuottaa tai joku vastaava. Ja sanot, kun kaikki on jo tehty. Ja tota, sitten kun sun hommat on jo tehty, sä et voi tehdä mitään, mutta sä et voi kumminkaan seistä kädet taskussa koska sit sut leimataan vapaamatkustajaksi ja sä lennät pihalle sieltä. Niin kävikö mun kohdalla näin, suottaa olla. Et tota, kyllä mä vähän niin kuin hanskat heitin tiskiin sit siinä sellainen okei, okay, että antaa muut hoitaa ja mä teen sen, mitä, niin kuin, mitä voi auttaa. tästä. Oliko toltaan? se ehkä se liian hidas tyyppi, Diili? Liian hidas tyyppi, niin. en, en mä tiedä. Kuitenkin vaikutte, että sä vielä mietit, kun muut oli jo toteuttanut. Niin, kuten sanoin, niin se, että mä haluan ne hetken aikaa niin kuin jäsentää, että mitä me ruvetaan tekemään, ettei syöksytä vaan niin päätapahkaa tuota taistelua ja sitten mietitään, että niin kuin mikä meni vikaan. Tuossa sun ajatusten jäsentäminen hyvin korostui siinä johtoryhmässä, kun Jaajo heitti sulle jonkun, <laughs> että mitä kriisuu. Nyt ja ja niin ja tyhjä. oli niin viimeinen, mikä jäi mieleen tuosta jaksosta. Että ja ja sit, just... et, et, sit ta... ei tule mitään oloa siitä, ja Tiet, mitä siellä niin kuin tehtiin, että ei kun mä vasta niin kun mietin tässä näin. Että ei kun miten? mä sanoin, että nyt lyö ihan täysin tyhjää. Niin, niin tai että se lyö ihan tyhjää. Joo. Että... Ja mulla löikin ihan tyhjää. Mä, mä olin jotenkin niin omissa ajatuksissa. Mä varmaan kävin siinä läpi sitä prosessia, että mitähän meidän käy tässä. Että et voitetaanko me vai hävitäänkö me, hävitäänkö me tämä. Että niin oliko toi liian paha. Ja sitten siihen väliin jaa jo niin herättää sut sillä että hei, vastaappa tähän kysymykseen. Öö, no, en minä tiedä, mitä mä vastaan tähän. Mutta joo, ei tota ei ollut mitään vastattavaa. En, en, pystynyt sanoa siihen yhtään mitään. Tään. Joo, se välitti hyvin teemme. Kyllä. Mitä olet mieltä? Aini sanoi kesken tehtävän, oli joku haastelu, sanoi kommentin siitä, että niin kuin sun toimimisesta, että se Sano oikeastaan suoraan, että Krisu ottaa hänen mielestään väärissä paikoissa roolia, ja se sekoittaa aika paljon niinku pakkaa. Koet sä itse niin tunnistat sä niin näistä? Jos puhuttiin ihan tuosta raskonetehtävästä, niin mun mielestä on kyllä väärin sanottu sen takia, että Ainilla ei ole välttämättä niin mainos kautta musiikkivideossa muuta taustaa kuin taas mulla on. Ja mä halusin tehdä niitä asioita, mitä niin ihan oikeassa maailmassa tehdään, kun ruvetaan tuommoisia videoita tekemään. Mutta jälleen kerran tullaan tähän diilihommaan, että eihän diilissä nyt tehdä mitään niin kuin oikeassa elämässä tehdään. Että sieltä tehdään kaikki mahdollisimman nopsaan, ja yritetään saada kasaan. Et en mä tiedä, niin kun, oliko Ainin kommentti niin kun tähän liittyvä vai tota, ylipäänsä koko niin kun, mun diilissä mukana oloon. No se vähän välittyi, mm. niin kun, se, tai itse ymmärsin sille, että se oli vähän niin ylipäänsä koko, koko, sun matkaa ehkä, että se tuntuu jotenkin, okay. että, tai viimeisimpiä ehkä jaksoja. Että alussahan sä et ollut hirveän paljon niin esillä sillä en, tavalla, en ollut, niin tosi, vähän niin kuin, Koneet käynnistyi aika hitaasti näillä niin ensimmäisillä tippuilla yep. jollakin. Miksi ne niin tippuu sieltä ylipäänsä, että ei oikein niin päässyt käynnistymään. <tots> Joo, tota, kun lähdettiin sinne Seinäjoelle ja tota, tota, sitten kun olen on tehnyt paljon kiertueita sun muita ja tietysti ajattelin taas, että tämä menee niin kuin oikeassa maailmassa, mutta siinä on Niklas, Essi, Jessi, papa, papapa, ja tasan yksi, <tots> yksi ihminen <tots> saa soittaa kerrallaan puhelua ja sitten sä siellä sellainen, hey, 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 saaks oi vittu, ihan sama. Ja sitten niin mm -hmm. rupeat pitämään kirjaa. kyllä sinne tuli jäätyä monta kertaa jalkoihin. Mutta se, mihin mä sorruin tosi paljon, oli se, että mä niinku luulin, että ihan oikeasti tos mennään, niinku oikeassa maailmassa mennään. Eikä se, että lähdetään niinku täysin kisa, kisa Mä kysyinkin Sonjalta, että vois mä hakea uudestaan skaban, että, että, varmaan menisi vähän eri lailla. <tuh> hän sä voit katsoa. Kyllä mä lähtisin uudestaan sinne ja sit pitäisi olla semmoinen oikein kunnon kusipäivä. Fisu 2.0 tulee seuraavalla tiilikaudella. Siili ja pelkkiä piikkejä kasvanut. Vähän niinku kuin että ottaa pari tatskaa lisää. Joo, Pelkkää haukkaria pari viikkoa ennen. Mutta nythän sun kannattaisi katsoa, kuunnella sitä Lauran jaksoa, jos et ole kuunnellut, koska Laurahan antoi siinä hyvät vinkit, että miten diilistä pärjää. Ja se oli jotenkin, että miten se heitti, että... Mä muistan että se päättyy sen että pitää nuolla proikkarin persettä, mutta mä muistan, että siinä jo, Pitää puukuttaa selkää, pitää olla jonkunlaisia liittoja kautta suhteita tehdä siellä diilikilpailun sisällä – ja sit ole ainakin se proikkarin perseen nuoleminen. Voi kolme sieltä. oli ainakin siinä. <laughs> ei <laughs> ei siellä mitään liitoilla ollut mun mielestä niin kuin mitään tekemistä. Et niin kuin, ei. Ei siitä olisi ollut mitään hyötyä. Et mun mielestä jossain vaiheessa jopa niin kuin jollekin kilpailijalle sanottiin, että täällä ei kilpailijat määrää, miten tämä homma menee. Että et kun se porukka rupesi ehkä miettiä jotain liittoja, että heitä mikään mikään selviytyä, että on diili. Nimenomaan. Mm. nimenomaan tuota, et, et. Ja siellä kuitenkin, kun toimitaan tiiminä ja siitä loppupeleissä on yksilökilpailu, niin aika vaikea on alkaa siitä, mitä liittoi rakentaa. Totta kai sä ystävystyt jonkun kanssa Joo, tai jo. jonkun, kanssa tulee läheisemmäksi, ja sä toivot, että se ei tippuisi. Ja ehkä niin kuin tässäkin Essin tapauksessa, että jos hän olisi valinnut vaikka Jessin sinne, niin olisiko tilanne ollut toinen mutta siinä mielessä, niin kuin, että joku liiton rakentaminen on ihan mahdotonta siellä. Ja kun ei itse, sitä, kun johtoryhmähän kumminkin viime kädessä niin. tekee, että vaikka okei okay, se valinta, tekee sen valinnan niin kuin siitä, että ketkä tulee, mutta et, eihän siinä niin kuin äänestetä periaatteessa ketään, että vaikka joku tukee sua, niin ei se ihan hirveästi sohvat, niin auta. Ei, se... siellä on jaa jo Toni sitten, ketkä päättää sen. Ainut, missä tota, sulla voi liitoista olla hyötyä, on se, että sä saat sen proikkarin paikan. Se, että niin kuin sä juttelet jonkun kanssa, että hei saanko mä sun tuen tähän. Koska siinä tarvitaan, jos on demokraattinen, miten se ratkaistaan. Niin siinä tarvitaan enemmistön äänet, että sä saat sen proikkarin paikalla. Mutta en Mut. tiedä, onko silläkään väliä, koska jos sä hoidat se huonosti, niin sä saatat lähteä himaan. Että niin tavallaan. sekin mei, nimenomaan. sun että, niin. tieten ottaa sitä, jos se tehtävä ei yhtään kohtaa niin. sun omaa osaamista. Mut ei se kyllä mikään niinku selviytyjä ollut. mä en tiedä, jäikö Lauralla joku semmoinen fiilis, että häntä olisi jotenkin puukotettu selkään siinä – Vaikea selkeästi sanoa. jäi. No, <laughs> varmaan nois selkeästi linkkeistä. jäi. Nois niinku hänen, hänen näkemykset näkömykset niinku siitä, miten siellä olisi pärjännyt paremmin. Mut kurja, jos ihan semmoinen fiilis. Että tota, Kyllähän se itsekin niin harmitti, että se matka loppui, mutta tota, kyllä mulla oli päällimmäinen fiilis, niinku kiitollisuus ja se, että pääsi tutustuun tuohon porukkaan, koska se, että, et sanoinkin siinä, tota, sitä kutsutaan kuoleman kyydiksi, sitä taksia, missä kuvataan se se loppukohtaus, niin sanoin kuoleman, kuolman kyydissä, että en mä olisi voinut kuvitella niin kuin parempaa porukkaa, kenen kanssa lähteä tekemään tämmöistä. Et, et kyllä se niin kuin yhteishenki oli, oli siellä tota, niin skavoissa kuin skavojen ulkopuolellakin, varsinkin se, kun kä porukalla käytiin syömässä, mitä se yksi kerta kuolin teidän mukana. Tota, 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 <laughs> Kerran niin, pääsit mukaan. Niin, <laughs> en suostunut ottaa mua sinne. Ja, to, huono tota, tyyppi. Mutta mut, niin siis pääosin se oli niin tosi hauska kokemus ja mukava kokemus. Tosi erilainenhan se vaat, vaatii tietynlaista resilienssiä, resilienssiä ja tuota paineensietokykyä, että sä pystyt olemaan siellä. Ja sitten jos et saa valmis ottaa niin kuin sitä paskaa niskaa, mitä tulee suurelta kansalta, niin sit se ei ole kyllä sun paikka ollenkaan. Et, et siinä, siinä vaiheessa kannattaa jäädä himaan. Ja kun on ollut aika rajuja. En tiedä, oletteko itse lukenut, mä olin lukenut Jodeli, Laura oli lukenut vauva.fi keskustelupalvelusta, niin kyllä siellä niin kuin Kyllä ihmiset on aika julmia, tavallaan tietämättä oikeasti mistään mitään, niin ihmiset on aika kovia, että, että niitä kun lukee, niin on että on rajua. Ja jossain jodelissa, missä sä voit nimettömänä kirjoittaa, just. niin se on jotenkin vielä aika paljon karumpaa kuin jossain Instagramissa. On, joo. joo, ja tota, yhdelle on tullut jo niin kuin viestejä, että, että toivottavasti kuole, tapa itse tyyppisiä juttuja. Et siinä vaiheessa mennään mun mielestä niin kuin todella, todella överiksi, että jonkun reality-tv jakson takia jollekin ihmiselle toivotaan kuolemaa. Ei se vaan niin kuin ole oikein. Ja toi on niin julma, mai, julma paikka toi netti. Et varsinkin, kun sä anonyyminä pääset sanoa juttuja ilman mitään vastuuta mistään, niin kyllä siellä sitten tulee sitä raippaa. Et meidän eilisen puhelinkeskustelun jälkeen kyllä mä kävin sitten jodelia Joo, ja kyllä se siis... <littu> Kannattiko vai eikö kannattanut? No, en löytänyt itsestäni vielä ainakaan sieltä niin kuin, tuota, tuota, mitään paskaa. Että katsotaan nyt sitten, tämän tuota, tuota, jakson jälkeen. Mutta niin Niklas monen... ja Jessi on niin kuin... Tosi paljon murjottu. On. Murjottu. ja mua niin kuin harmittaa tuota, tuota, molempien puolesta se, että kuin... Niin kun... no Jessihän on nyt Jodelin mukaan koiria rääkkäävä, eläiviä rääkkäävä kusipää ja Niklas on täys narsisti itsensä muiden yläpuolelle nostava jumala. Ja niin kuin, ei ne ole semmoisia tyyppejä. Hyvät kuvaukset on ihmisistä. <laughs> Joo, sitten niin kuin, se, kamala äh, kamalaa tekstiä lukee, että mitä jengi niin kuin, että onko porukalla vaan niin paha olla, että ne haluaa purkaa sen johonkin. En mä tiedä. Mäkin aina joskus mietin, kun lukee siis niin kuin, tietysti itteen, nyt ei kohdistu mitään, mutta niin muiden puolesta miettii, että Joo. mitä, mitä ne on niin kuin ihmiset, olisi mielenkiintoista tietää, että mitä sun päässä liikkuu, kun sen puhelimen, sä laitat sen viestin sinne jostakin toista, että mitä se niin kuin, mitä sä fiilikset, niin, siis niin, mistä se niin kuin kumpuaa, että mun täytyy, että no niin se Sandra on aivan täys mulkku ja joo, tuo joo. se vaan niin kuin, ei, sit sito yhtään mihinkään. Ja. Mutta kyllä mä tavallaan ymmärrän, että jos ei vaikka Niklasta tuntisi, niin kyllähän hän telkkarin on ihan mulkku. <laughs> niin kuin, <laughs> se on, siinä saatu niin kuin, mm. kyllä näyttää semmoinen niin kun, aika paha kuva. Ääntä. On. Että. Et kyllähän sen, niin kuin jos mä, miettisin, niin kuin mä sanoin, että vitsi, että kohta on niinku ongelma, että, että, mitä kun pitää hakea työntekijöitä, niin eihän me saada ketään enää meille töihin, että ei kukaan halua hakea, hakea kun ne ajattelee, että toi on jo niin mulkkutyyppi, että mm. en mä sillä ainakaan töihin. Ja siis on jännä, miten se on leikattu, koska esimerkiksi tuossa Raskone-tehtävässä, niin mä koin sen niin, että me toimittiin Niklaksen kanssa tosi hyvänä tiiminä siellä kentällä ja ne on kaikki jätetty telkkarista pois, kun Niklas on silleen, hei, että sä vedät tämän projektin, miten sä haluat tehdä tämän asian, tai mitä mieltä sä oot, jos me tehtäisiin näin. Sitten siellä on silleen, joo, että Niklas luuttuu mulla lattiaan niin mm. annettu se ihan niin kuin erilainen kuva kuin miten se oikeasti meni. Että. Joo ja se, että niin kuin, millainen ihminen ihan oikeasti Niklas on verrattuna. Vittu täällä taas Niklaksen bändäri huutenee, hei, heippa heippa. on täällä, <laughs> Mutta tuota, terveisiä vaan. Se, se mitä Niklaksen kanssa niin kuin on one to one jutellut puhelimessa, niin kyllähän se hyvä jätkäkin osaa olla. Et, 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 et ei se niinku pelkästään tuommoinen mulkkua. Ja se, vaikka, pelkästään. pelkästään. <laughs> vähän kuitenkin, <mun laughs> ei Vähän kokona. ehkä kuitenkin. Vita ja sitten <laughs> tota, se, että kun mulla tuli tietynlainen antipatia esimerkiksi Jessia kohtaan, niin kuin aikana. Tota, tota, ja sitten niinku, nyt kun meillä on ollut WhatsApp-keskusteluta porukan kanssa, mä olin tosi kipeänä pressin jälkeen. Sitten Jessi laittoi mulle viestiä, että onko se niinku kunnossa, että onko kuinka kipeä. Me varmaan tuntia, mun kuva niinku muuttui täysin siinä vaiheessa. Okei, että Jessissä on myös tämä puoli. Että se ei ole pelkkä se semmoinen niinku maailman suurin ääninen ihminen, joka tota, puhuu kaikkien muiden päälle ja tekee itsestään numeron. Että siellä onkin se lempeä puoli myös. Että me saadaan vaan niin nopeasti toisista ihmisistä kuvaa. Ja me tehdään ensimmäisen 15 sekuntin aikana se mielikuva jostain ihmisestä ja se on se mielikuva, mikä vallitsee – varmaan forever, ennen kuin se ihminen tekee jotain, mikä muuttaa sen. Ja TVhän on vielä aika raaka siitä, että susta näytetään, Jep. se on vielä niin kärjistettynä se, että susta näytetään sieltä ensinnäkin se, mitä se leikkaa ja tuottaja haluaa näyttää, Jep. ja se on niin kuin näin pieni osa sinusta, millainen se niin kuin oikeasti on ja mitä se vaikka teet siellä, että sieltä jätetään huvittavia kohtia just vaikka pois, mitä olet tehnyt juuri siellä. Näin. juuri näin. On ja toikin vaikuttaa just, että miten paljon näytetään vaikka jossain jaksossa tai annetaan niitä haastattelupätkiä tai muuta, että siitä helposti tulee jostain semmoinen, että oh, ei se ole tehnyt siellä mitään, mutta se on vaan se, että sitä ei ole näytetty. <laughs> että kyllähän se, hän on saattanut olla vaikka tosi aktiivisessa roolissa siellä, mutta se ei vaan välity oh. telkkarista. No, se oli hyvin se Heli, hän oli aika hyvä esimerkki, että niin kun sä kertoi sitten, että mitä, mitä siellä oli niin tapahtunut siellä jaksossa, niin sitten taas niin se oli välittynyt muutama klippi, että se on maksupäätteen kanssa vähän jotain. siin niissä just riaska. Riaska mm. niin sitten oikeastihan se oli ollut niinku mukana siellä siis tekemässä ja oli aktiivinen, että kysyi, että mitä voi tehdä lisää ja yeah. muuta, mm. mutta se hyvin niinku ohjattiin jo melkein pihalle sitä kautta, että sehän näytti meille, että mitä sä oikein teit että sä oot ihan niinku seinäruusu. Niin, täysin. siis joo, tämä justiinsa, että niinku jos et sä ole yhtä äänekästä tai äänekkäämpi kuin porukan äänekkäin on, niin sit sä jäät sinne niinku seinäruusuksi. Et tota, se, se seinäruusu on kyllä semmoinen sana, että tota, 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 kaikki ei välttämättä ymmärrä sitä, mitä se tarkoittaa. Että tästähän tuli niin aikamoinen show, show kautta showinkin, kun Niklas sanoi Marjut tota, tota, siinä. siinä. Se oli nyt tämän raskonen spekulaatiosohvalla. Ja mm. tota, ilmeisesti Niklaksella ja Marjutilla on eri käsitys siitä, mitä tarkoittaa seinäruusu. Ja kyllä sitä sitten käytiinkin läpi. Sitä okay. käytiin sitten kyllä läpi. Niin kuin, että... Ihan mielenkiintoista. Mä miettimään tässä päässä, että mitä, mitä se niinku... Mitä kahta asiaa niinku voi, tai toista asiaa voi tarkoittaa se seinäruusu? Tai miten ne niinku näki sen asian? Niin, mulla on vaikea sanoa, että miten, mikä se oli tarkalleen, miten Marjutti sen näki, mutta hyvin, hyvin niin kuin negatiivisessa sävyssä se oli. Okei. Okay. Et, tota, et, kyllähän niin kun, hän loukkaantui siitä, että Niklas sanoi näin. Ja mä sitten siinä vähän taas niin medianina toppuuttelin, että et, et, tota, en usko, että Niklas tarkoitti tätä sanaa sillä tavalla, kun sä ehkä sen mm. ymmärsit. Ja sitten nyt kun on sitä katsonut, mä en tiedä, onko tässä perinteinen niin Baden-Meinhof-ilmiö, että kun sä kuulet kerran jonkun sanan seinäruusun, niin sit se on joka paikassa. Ja musta tuntuu, että kun mä katson tätä podcastia tai sitä itse sarjaa, niin siellä viljellään sitä seinäruususanaa niin kuin joka paikassa. No, Et pakko sanoa, että se tarttuu kyllä itse asiassa. Mä eka kertaa niin käytin sitä, kun sä sanoit sen ehkä jossakin introjaksossa tyyliin. Mä en tiedä, niin sä, varmaan siinä, kun me spekuloitiin, just... niin. että ennen kuin me niinku oltiin katsottu mm. mitään, kun me Joo. spekuloitiin, että no minkälainen tyyppi tämä on ja mikä mielikuva tuli, niin sitten siellä oli varmaan joku, ehkä Heli tai joku, josta sitten mä totesin, että niin hajuton ja mauton, että tämä tulee olla ihan seinäruusu-tyyppi tyylisesti. Että... Ottiko Niklas sulta mua. sen sitten? En tiedä. Sääkö olet se niin pohjasyytä? Sii... siis en. <laughs> pahan myönnä, en myönnä, en myönnä, en myönnä. Mutta miten nyt sitten, kun oli tämä Raskonen-tehtävän johtoryhmä mm -hmm. ja sitten te hävisitte. No Sandra, oliko helppo valita Krisu ja Marjut? Sano suoraan. No siis mulle ehkä raskaampaa oli se, että kun olin ystävystynyt kaikkien kanssa ja mä tulin – kaikkien kanssa tosi hyvin juttuun, niin tavallaan valita sinne mukaan kaksi tyyppiä, joissa tietää, – että voi olla, että jos ei itse tipu, niin sitten jompikumpi näistä tippuu. Että tavallaan on tietyllä tavalla vastuussa siitä, että jonkun kisa päättyy ja – tietysti halusi vaan, että kaikki, niin kaikki päässä on, on hyvä fiilis ja mm. saisi jatkaa. Et se oli ehkä mulle semmoinen niin isompi juttu kuin sitten se, että ketkä kaksi mä valitsin sinne. Öö, mua vähän harmittaa myös, että se niin kuin edittivaiheen musapuoli tehtiin silleen, että kamerat oli jo niin kuin, lopettanut kuvaamisen, koska se oli niin kuin krisun tähtihetki mun mielestä koko kisan aikana, että se loppu siinä, että se ei nyt tallentunut sit mihinkään muuta kuin Meidän mun mieleen, ja Niklaksen joo. mieleen. Mutta tuota, äh, joo, mut muuten sitten kun katsoi kokonaiskuvaa ja mitä me oltiin keskusteltu Krisun kanssa, niin siinä mielessä se oli niin aika selvää, että et, mm. mitä me oltiin juteltu silloin edellisenä iltanakin. Mm. Ja sitten taas niin kuin Marjut myös, että ei, ei mulla ollut sille tai niin kuin mä tiesin, ketkä mä tuun sinne ottamaan Jonkun verran haastettiin, että miksei Jussi, mm. mutta sitten taas Jussilla oli musta tosi iso merkitys siinä, että se toi hirveästi semmoista niin ku, positiivista energiaa meidän tiimiin ja semmoista niin can-do-asennetta ja silleen no niin nyt mennään ja tehdään ja tietysti ne niin ku, roolit, missä Jussi oli, oli enemmän semmoisia tukitehtäviä, mutta ne oli kuitenkin asioita, mitkä piti saada tehtyä ja näin, mm. että siinä mielessä, että oli selvä valinta. Ja kyllä mulle oli niin ku, siinä vaiheessa kisa nähty, Mä tein, kun mä olin ainut kisaaja, joka tuota, otti kuuden viikon kamppeet mukaan sen Klarionille. Ja mä väitän, että mä en lähde tältä kertaakaan himaa. Että se, että jos mä käyn kerrankin kotona, niin se koto takaisin palaaminen sen Klarionille on varmaan tosi vaikeaa. Mä elän tässä diilikuplassa niin pitkälle, kun tämä kestää. Ja tota, no eihän siellä ollut esimerkiksi pesulaa, taikka oli Klarionilla, mutta tota, yksien boksereiden pesu oli 15 euroa. Että okei, okay, että mä lähden jonnekin tuonne sörkkään, tai jonnekin jotain pesulaa. Sitä koko sen ajan, kun mä olin siellä, mä niin kuin kuljen ympäri sitä Helsinkiä ja katsoin, että resonoiko täällä niin kuin mikään. Että onko, täällä mitään tarttumapintaa, että mä vaihtaisin mun elämän Tampereelta Helsinkiin ja haluaisin tänne. on tuli siihen tulokseen, että ei ole. Ja sitten kun siihen ympättiin se, että ei tiedä, että millainen johtaja haetaan Klarionille, äh Klarionille, kun siis korjaamolle se liksa – ja niin kaikki, kaikki tämä niin Helsingin bisnesmaailma, että kaikki on pelkkää vittu linkkari, sitä linkkari, tätä verkosto, verkosto, verkosto. Sain, että en mä halua niin tämmöiseen. <hät> Et mun mielestä se oli nähty se, se homma. Onko sun linkkaritili kuitenkin? On, mutta hyvin vähän mä sitä niinku käytän. mun duunissa kaikki menee niinku face-to-face-verkostolla. Ja se, miten ne verkostot luodaan, on ei LinkedInissä, vaan vittu Music Bar Amadeuksessa ryppäämällä. Et niinku, mä oon käynyt tämän, tämän koulun joskus silloin mennä vuosina läpi, läpi, ja tota, sen takia ei ole tarvetta enää niinku istua tuolla ravintoloissa. Mutta tota, ei siellä ollut mitään niin kuin mulle sellaista, miksi mä haluaisin enää sen niin, niin täysin ja voittaa sen koko homman. Et mulle oli fine siinä vaiheessa, että, mm -hmm. että mä pääsin lähteen, tai pääsin lähteen lähin siinä vaiheessa. Ja sitten se, että millaisen tiimin kanssa se häviö tuli ja lähtökotiot tuli, niin silloin oli tosi iso merkitys. Koska se, että jos mulla olisi ollut paska fiilis sen meidän porukan dynamiikan suhteen, tai tota, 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 sen tehtävän suhteen sun muuta, niin fiilis ol, olisi ollut ehkä tota, täysin erilainen. Et siinä vaiheessa, kun Jaa jo sanoi, että Krisussa saa potkut, – niin mulle tuli spontaani kiitos. Että mä olin niin kuin aidosti kiitollinen siitä kokemuksesta ja siitä, – että nyt tämä loppui ja tämä loppu niin kuin näin. Kauanko näin sä siis yhteensä? Paljonko se oli niin kuin ajallisesti? Mehän nähdään vaan tietenkin, – että tässä oli nyt tämä X määrä tehtäviä, mutta... Vähän alta kolme viikkoa. Ei kun kaksi ja puoli viikkoa. Joo. Joo. Vähän reipästi kaksi ja puoli viikkoa. Missä kohtaa sulla sitten siis tuli niin kuin siellä sellainen, että okei, ehkä tämä nyt niin kuin... Tuli se ehkä semmonen pien pettymys ja sä tajusit sen, että okei, ehkä et ei, ei tämä nyt ollutkaan sitä, mitä mä lähdin hakemaan ja en, mä niin kuin halua. Toka lopupeesta. viikon lopulla. Tota, joo. Toka viikon lopulla se oli se. Sitten tota, tämä kun tuli tämä reditehtävä, tehtävä mä olin nukkunut joku yli kaksi tuntia edellisenä yöllä. Mä toimin, että nyt kun tulisi joku maailman helpoin, että joku samanlainen rieskatehtävä tai jotain, niin paskan marjat, 40 tuntia paina tehtävä siihen, että ei saakeli. Ja se yksi syy, minkä takia siis tota, mä niin välttämättä halusin sen proikkarin paikan, niin se oli – aika lailla taktinen veto myös, koska mä olin jäänyt siinä vähän niin seinäruusuksi ja hiljaisemmaksi sinne. Että jos mä en olisi ollut projektijohtajana ja me oltaisiin hävitty se, niin kyllä mulla, mulla olisi lähtö tullut redin jälkeen. Että mulla oli pakko saada se paikka, että et mulla on ees se sauma, että jos me hävitään tämä, niin mä voin proikkarina vielä pysyä siellä, mutta jos me voitetaan tämä, niin, sit niin kuin siitä saa vaan niin kuin plussaa itselleen. Et se, miten toi mun draaman kaari meni sitten tuossa lopussa. Et siinä tuli se, että mulla oli projektijohtajan voitto vyön alla. Sitten tämä raskonetehtävän, tota, tota, se, no mikä ei tullut telkkariin, se edittivaihe, vaihe, mm. mistä sain tosi paljon kiitosta. Ja se, miten, miten Jaajo sitten antoi ne Että en mä sano niinku paskaa niskaan siinä ollenkaan, vaan Jaajo sanoi, että niinku kiva, että pääsit näyttämään, että kuka oot. Ja mä muistan, että se sano siinä jotenkin, että niinku, et, et, et sä oot ryhmähengen luoja tsemppari mutta en näe sua korjaamon johtajana. Niin sehän oli niinku, parempi kuin, niin kuin, en mä keksi, miten se olisi voinut paremmin mennä. Jos se olisi mennyt silloin, että mut haukutaan ihan täysin siinä pystyyn, – niin kyllä se olisi jäänyt harmittaan paljon. Ja mikä mua pelotti ehkä eniten oli se, että siellä tulee joku tapahtumatuotantotehtävä, – ja sitten mä vedän sen aivan vihkoon. Sehän olisi ollut mulla niin kuin career suicide, mutta onneksi ei, ei nyt tulee. Niin olihan se vähän sama konsepti, mitä varmaan jengi ajatteli, – kun Essi putos viime jaksossa. Mm. Että jotenkin itsekin ajatteli silloin, että tämähän on ihan selvä peli. Että, että se on ihan varma voitto. Ja sitten kun näki, niin kuin, miten liekeissä Essi oli ja selkeästi niin kuin, yes. niin, yeah. et yeah. selkeästi, niin kuin, että hei, tämä on sun juttu. Yeah. Niin eihän ne aina sitten kuitenkaan mene asiat niin, että vaikka, vaikka ei, ei ihan omalla kannatta. kentällä. Mutta kyllähän Essi sen ihan sairaan hyvin veti. Tota, mä muistan, minkä tehtävän jälkeen me oltiin siellä, siinä kuvataan se loppu drinksut, tota, tuota, kun venataan jengiä sieltä, sieltä, sieltä johtoryhmästä. Mä mm -hmm. Essi sanoi mulle jotenkin, kun mä sanoin sille, että tota, että, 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 ollaan sitten finaalista jotain. Sitten se sen tuima katse tuli sellainen, bring it on. Ja mulla se meni no. niin, kuin niin sydämen, voi vittu, että, <laughs> että niin kuin, että jos mä oon ton tyypin kanssa finaalissa, niin kyllä mä tolle häviä. Ja mä pidin Essiä yhtenä tota, tota voittaja Mä olin melko varma, että Essi tulee viemään ton Tosi moni on kyllä nostanut siis Essiä aikaisemminkin siinä. Että se on niin kuin yksi semmoinen, kuka, ja se Essi itsekin sanoi, että hänkin oli vielä niin hakemassa oikeasti pesti. oli niin kuin silloin oli selkeä päämäärä ja tavoite kyllä mennäkin. Että. Se, se on niin itse ihminen ja se, mitä hän kantaa itsensä niin kuin kaikki, mitä se tietää, niin siinä on kyllä kaikki, kaikki palikat. Et jotenkin se, että tota, mä putosin vasta Essin jälkeen, niin oli itselle silloin niin kuin jes, että et, tota, tota, anteeksi nyt Essille. Mutta, tota. No just olin tulossa tuohon, että miten sä koet niin kuin nyt, te, kun tässä sanoit just sen, että sä olit jo niin siinä – Tokalla viikolla, toka viikon lopulla jo silleen, että tämä on vähän niin kuin nähty, että tämä ei niin kuin ole sun juttu sitten tuot niin kuin ennen putoa just Essi, mikä on ihan helkkari hyvä kilpailija ja haluaisi niin kuin painaa, niin Mulle niin kuin tulee itse tämmöinen ehkä vähän niin kuin epäreilu fiilis Essi kohtaan, että täällä on niin tämmöinen kaveri, joka puoliksi haluaisi jo lähteä pois, mutta sitten se vielä niin kuin räpiköi sen yhden tehtävän siitä eteenpäin, missä Essi lähtee ja ei sitten se, sä lähdet sen jälkeen, että niin kuin Eihän me räpiköitystä, sehän oli murskavoitto. Niin sehän oli ihan selkeä. Tuota, ei se ehkä ihan noin mennyt siis, en mä ollut siinä vaiheessa vielä heittänyt hanskoja ja niin kuin ihan sama, mutta siinä Raskoneen tehtävään siinä välissä, kun mä huomasin, että niin kuin mulle ei oikeastaan tehtävää. Niin mä olin vähän sellainen, että fine, että, että tämä menee, miten tämä menee ja katsotaan. Ja sitten kun se edittivaihe tuli, niin oli sellainen, että okei, okay, että tähän tarvitaan ehkä joku, joka osaa laskea nämä iskuilleen nämä. Ja sitten otin sitä roolia siinä. siinä. Mutta mulle jäi siis overall hyvä fiilis siitä, että miten tuo draaman kaari meni. meni tota, ja se, että sain Sandralta Niklakselta yömässä yömässä niin hyvää palautetta siitä, siitä to, to, to lopusta, niin... Mä jäin vaan niin kuin tosi hyville fiiliksille koko, koko tota diilikokemuksesta. Tuliko sulle Sandra missä vaiheessa tuommoista niinku ähkyä – tai semmoista fiilistä, että ei vitsi, että olisi valmis – ehkä lähteä himaan? Mulla tuli jossain vaiheessa siinä... Voinkohan mä nyt paljastaa, missä <lipiä> kohtaa? No Kokeilet, Olin, sit niin, leikkaa. Äh, Kolmannella viikolla mulla tuli vähän semmoinen, että... Jo, jotenkin semmoinen ehkä kisaväsymys ja diiliähky ja muuta, ja kun siellä elisiin kuplassa. Ja jotenkin mäkin olin sitten sulkenut aika paljon pois, että mulla ei, mä en nähnyt ketään kavereita viikonloppuisiin tai muuta, että mä pyhitin sen oikeasti lepäämiselle ja, ja olin koiran kanssa ja muuta, mutta tavallaan halus sulkea myös itsensä siihen kuplaan, niin sitten ehkä tuli vähän semmoinen niin kuin ähky, mutta kyllä se sitten jotenkin tavallaan, kun mä muistan, se oli siitä loppuviikosta, sitten oli viikonloppu ja sitten kun alkoi uusi viikko, niin sitten tavallaan sai kasattua itsensä siitä taas. Se oli jotenkin siis se, että tota, tota, aa, kun sä ajattelit sitä kokonaisuutena, että sä käyt yhden tuommoisen superrankan tehtävän läpi, sit se on ohi ja sä nuka, pääset nukkua ja jees nyt mä voin levätä, ja heti kun sun silmät aukeaa, se jatkuu uudestaan. Se, niin kuin, se, oli tosi vaikea lähteä aina hakemaan uudestaan se motivaatio, se uudestaan se voima, että millä tää nyt voitetaan sen sijaan, että se olisikin vain niin yksi kava, mikä tehdään. Ja kyllä se oli mulla vähän semmoinen, mikä vaikutti, että ei niin joka lauta, joka aamu me joudutaan käymään tämä sama homma läpi. Ja tota, mä muistan, kuka sen sano, sanoi sano sairaan hyvin, että tota, kun me juteltiin tuosta tosta, tosta voitosta, että haluatko voittaa vielä vai et, niin sano, että, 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 en mä tätä enää voittaa halu, mutta en mä lähde täältä niin kuin taistelematta – ja jos mä haluan jonkun tämmöisen duunipaikan, niin kyllä mä saan se helpommalla kuin kuusi viikkoa niin rääkkäämällä. Ja kyllä se näin on. Että tota, kyllä sä tuommoisen vastaavan duunin saat varmasti omilla avuilla paljon helpommin kuin, kuin itse rääkkäämällä. Et silloin kun mä kävin haastattelussa tuohon, tuota, tuota, että pääsenkö mukaan skavaan, ja mulla on pari aika pahaa burnouttia ollut duunien takia, niin ohjaaja Ilmo kysyi multa, että että tota, tota, kestääkö sulla kasetti tämän? Et, et niin kaikki ei ymmärrä oikeasti, mihinkä ne lähtee, että kuinka raskas tämä on. Ja sehän on ihan jumalattoman raskas ripistys. Se, että aamusta iltaan sulta viedään tyyliin ihmisyys ja itse, tai ihmisarvo pois, sulta otetaan puhelimet pois, suljetaan ulkomaailma pois. Viedään kuin pässiä narussa teuraalle. Ai <tosittain> noin paha se oli. Osittain <tosittain> <tosittain> joo. Apua. Ja sitten siinä on sekin, että joka kerta kun joku lähtee, niin vaikka tietysti on tutustunut jo porukkaan – ja tullut se tietty tiimihenki siinä, mutta kyllä se ryhmä vaikuttaa siihen ryhmädynamiikkaan. Että aina tietyllä tavalla siitä vähän ne roolitukset muuttuu siinä ryhmän sisällä, kun joku lähtee. Et tavallaan sekin on henkisesti tietyllä tavalla... Niin kuin raskasta, tai vai, tai en tiedä raskasta, mutta vaikuttaa kuitenkin. Joo, Mikki sanoi just tuon saman kanssa, että aina, niin jos sä hävi, hävinnyt tehtävän, niin se, että miten sä lähet niin sinne seuraavaa päivää sille tiiminä, niin se on vähän mm -hmm. semmoinen, niin kuin, no tietysti kun sä oot hävinnyt, mm -hmm. niin se laskee tiimin moodia alaspäin, ja sitten sä joudut vähän niin kuin, sen uudestaan ylös, että sä pääset, niin kuin, että okei, nyt mennään taas. Niin se voisi vois ehkä verrata johonkin lätkän MM-kisoihin, että niin kuin millä, jos Suomi häviää jonkun tärkeän, pe, pelin, että mistä ne kaivaa sen? seuraavan voiton, jotta taas voitaan se kultaa. Onko se se coachi, mikä tekee, vai onko se niiden ryhmähenki. Et kyllä sekin varmaan niin kuin sairaan vaikeaa on aina kaivaa sit sieltä se, se tota voiton henki. Se, missä mulla meni niin kuin, totaalisesti maku tohon, että kuinka, kuinka paljon kisaajia vähän niin kuin pidettiin hyödykkeenä, oli se, kun Essi putos. Ja mä näin, kuinka paskana Jessi oli. Et, et kun Jessi itki siinä ja sitten mun mielestä Salme itki ja mä huomasin, että niin kuin, ei Jukolauta, tässä pelataan ihan oikeiden ihmisten oikeilla tunteilla. Ja vähän semmoinen fiilis, että välitetäänkö meidän tunteista sitten niin paljon, että, että, meidät voidaan tyyliin murjoa psykoterapiaan, kunhan siitä saadaan hyvää viihdettä. Että ehkä vähän käristettynä sanottuna, mutta hopefully you understand, mitä meinaan. Et, se, niin se, realiteetti ja se pelin raakuus tuli vastaan sit siinä vaiheessa, kun Essi putosi. Ja jengi oli ihan aidosti niinku super. Ehkä toikin kertoo tavallaan, että minkälaisessa prässissä on ihmiset, että jos reagoi sillä tavalla, että alkaa itkemään. Että jos sä mietit, että työelämässä... Niin jos vaikka sun duunikaveri saa kenkää tai lähtee, niin eihän siellä jengi itke. Ei. Mm, vaikka ei, vaikka niin. sä oot oikeasti tehnyt pitkään vaikka töitä jonkun kanssa, ei. niin eihän siellä jengi itke, kun toinen lähtee uuteen työpaikkaan tai jossain potkut tai muuta. Niin sitten toi mun kertoo tavallaan, että ollaan aika herkillä, kun reagoidaan noin. Mm. Niin ja siitä, että millaisella intensiteetillä ja tunteen palolla porukka pelaa tuota peliä? Että kun sehän on peli On, ja kun siellä ollaan niin kuin koko päivä ihan aamusta iltaan yhdessä, asutaan mm. samassa paikassa, niin onhan se kans ihan eri fiilis, koska sitten taas kun sä oot normaalissa työelämässä, päivä päättyy, sä lähdet kotiin, sulla on koko se muu elämä sitten siellä. Kyllä. Ja sitten sä vaan tuut töihin, mutta toi on niin kuin se sun elämä sillä, se mm. aika kun sä oot siellä kisas mukana. Niin ja niin kuin sanotte, että sä niin sellaisen kuplan, miten kaikki on puhunut siitä just kuplasta, näin. mikä mm. siellä on. Että just niin kuin säkin sanoit hyvin sen, että sä sulit niin kuin melkein muun elämän kokonaan sille, että sä koit levätä vaan ja ei ollut sitä niin kuin normaalia. Mm. Vähän niin kuin vastapaino, että sä olit vaan koko ajan diili, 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 diili. Ja sitten se, miten se oli, niin kuin, kun mentiin sinne Klarioniin, tota, tota, päivää ennen kuin skaba alkoi. Sitten sä menet sinne sun huoneeseen ja sen Peter Sturdaalle, niin kirjan immarilla, missä lukee onnea kisa. Ja siinä on lapulla Let the Games Begin ja mä ajattelin, siellä kohta tulee joku niinku saha-elokuvasta se Jigsaw sillä pikkupolkupyöllä, I want to play a game tyyppinen. kyllä se mulla meni aika mindfuckin puolelle. Tuliko Sandra samanlainen? Ei, mulle ei tullut. Ei tullut sellainen fiilis, että on Squid gameissa? Ei, et kyllähän siellä nyt niinku aistii sen pelin, mutta mä en kokenut tätä. <tum> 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 kyllä ky ky mulla ehkä rupesi eniten näissä hommissa, Sieltä tota kun mentiin ensimmäistä. se ensimmäinen päivä, kun lähdettiin osa porukkaa, meni niin seinäjoille, osa jäi Helsinkiin. mä soitin himaan, niin kun tietysti halusivat kuulla, että miten on mennyt. Ja Mä olin aivan vainoharhainen, että vittu, tää on niinku täynnä mikrofoneja tää koko huone. Ja mähän niin, tota... siis johon, mä menin tota... Jotain piilokameroita, siis jos tarkistelit peiliä ja kaikki verhoit. Ja mä muistan, kun sen joo, sanoo mä olin vähän, että mitä mun pitää saa saatella. Ja, tota... Oot sun päässä siis niinku... hyvin. Joo. Mä menin puhelimen kanssa vessaan ton vesihanan vielä ja sanoin, että ei mä enää ilmeisesti voi puhua. <laughs> ja, ja sit tota... James, ihan kuin James Bondin leffassa. joo, siis, yeah. joo. mä, kuin, niinku, en tiedä oikein, en, mä tiedä kuin mulle ihon alle koska mulla, ihonalle, rukos, kun mulla on ajatukset vähän siinä siinä. Mutta sitten oli sellainen, että tuota, kun mä juon siis aina pullosta vettä, ja mä en muista juoneeni vesilasit vettä, mutta kun mä menin hotellihuoneeseen, niin siellä oli saatana vesilasi pöydällä. Mä, että nyt täällä on niinku joku tuotanto käynyt tekemässä joku källi, että täällä on varmaan joku mikrofoni laitettu jonnekin. <coughs> niin mun mielestä te, te teitte tästä huumoria aika paljon. <tos> <sen> <tos> yhdessä podcastin jaksossa, että vähän, vähän ajatukset sinertää, mutta tota, tota, tota se niinku kertoo siis siitä, että millä intensiteetillä sitä peliä lähti pelaa, niinku, että ehkä en ymmärtänyt täysin millainen peli, että tämä ei ollutkaan selviytyjät, vaan tämä oli diili. Kyllä. Mutta nyt jos kysytään, että kestääkö kasetti, niin nyt sä vastata, että ei se välttämättä nyt kestä sitten. Siis kyllä se nyt kestää ihan Ja kyllähän se kesti. Eihän se siitä ollut kiinni. Tuota, se vaan, että rupesi ajatukset vähän ehkä, että tuota, olemaan aika lennokasta, mutta tuota, en, en, saanut romahdusta. Mä, ja mä luulen siis, että jos mä olisin saanut hermo jonkun hermoromahduksen, niin mun kisa on se ehkä voinut jatkua pitempään. Et kyllä tuommoisessa reality-hommassa, jos... Niin jo TV-ohjelma jos tietysti kyseessä Niin että jos sä olet draamailija tai semmoinen räiskyvä persoona, että susta saadaan revittyä paljon irti, niin kyllä sä siellä pysyt siitä. Et se on kumminkin käsikirjoitettu. Oli Sä <laughs> niin. olit paljon tylsä. Yhteenveto, niin. miksi tipuit? Olit tylsä. Täysin hajuton, mauton, leim. Se seinäruusu nimenomaan. Nimenomaan <laughs> Seinä, se seinäruusu. Yeah. Todellakin, todellakin. <laughs> Hei, nyt aletaan aika pitkälti jakson loppupuolella. Tiivistä tähän loppuun, Krisu, sun ajatukset ja mielipiteet. Että mitä sulla niinku nyt diilistä jäi käteen ja oliko se niinku ihan turha reissu sulle? Tiinistä mulle jäi käteen tota, tota, tuttavia kavereita, kollegoita ja ystäviä. Ää, mä opin siellä itsestäni aika paljon, että mä en välttämättä – olekaan se joukon äänekkäin, vaan jopa välillä hiljasin. Ja sitten se, että niin monen valtava ammattitaito – siellä niin kuin vallitsee. Et kun kaikkihan lähtee sinne aika kaulukset pystyssä sillä lailla, että hei niin – I'm the best ja kyllä mä tiedän, miten tämä menee, mutta siellä tulee hyvin äkkiä semmoinen you know nothing – John Snow-tyyppinen homma. Ää, Realityn tekemisestä oppii sen, että se on viihdettä ja diilissä ei välttämättä haeta niin – Tuota, tuota, johtaja johtajaa, vaan siinä haetaan vain sitä viihdettä. Et kuten sanoin, että äh, lasketaanko johtajuus sillä että kuka myy eniten rieskapussa ja Helsingissä, niin ei välttämättä. Mutta hyvät fiilikset ja hieno kokemus. Ja kyllä, mä suosittelen että kaikille teille, jotka kotisohvalla huudatte, kuinka paljon paremmin te teette ton homman, niin sinne vaan kokeilee ja katsoa miten käy. Aika moni on sanonut jo, että sen Miten se on, kun on kattonut diili aikaisempia kausia just, niin sanonut sen, että kyllä se on niin helppo sanoa. Mutta sitten kun menet tuonne paineeseen ja siihen, niin nyt sulla on puoli tuntia aikaa tehdä just tuo juttu, niin... Joo, ja ne säännöt, kun siellä on niin paljon niin. sääntöjä, mitkä vaikeuttaa sitä. Justiin esimerkiksi näet, että vain yksi henkilö saa soittaa yhdellä puhelimella Aha. kerrallaan. Niin tämä on yksi sääntö niistä miljoonista. Niin kyllähän normaali työelämässä, jos pitää nopeasti saada aikaiseksi, niin kyllähän se, että kun viisi ihmistä voi oikeasti tehdä koko ajan niin. samaan aikaan ja saa soittaa. Ei silleen, että sun pitää järjestää tapahtuja mennä vaan paikan päälle, etsiä jotain ohjelmaa sinne, vaan nimenomaan sulla on puhelin ja läppäri käytössä. Jäi hieno, hienot fiilikset. Kiitollinen siitä, että pääsi olemaan mukana tuommoista ja niin kuin näkee, mitä se on. Ja, ja, kyllä siellä oppii itsestään sekä muista aika paljon. Tuntuuko että jäi niin jotain kanssa kontaktiverkostoa tai eri tavalla mitä ennen sitä. Monet on sanonut, että se on ollut yksi iso arvo, että sulla on jäänyt tosi hyvät verkostot ja tietysti ystävyyssuhteetkin. Että no kyllä, joo, se jäi, jäi kyllä. Niinku kyllä me edelleen mun mielestä joka päivä jotain vaihdetaan koko porukka WhatsAppissa. Et, et kyllä niinku tämä porukka tulee, tulee niinku pitää yhteyttä ja varmasti nyt jos Helsingin päin tulee jotain mun alaan liittyvää hommaa, niin tiedän kenelle soitan ensimmäisenä riippuen siitä, että mitä siellä on. Eli muutama kontakti löytynyt Helsingistäkin, jos lähti ja se ei löytynyt yhtään. Finally. Niin vihdoin. <tos> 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 Verkosto on laajentunut Tampereen ulkopuolelle. Niin takka sanotaanko näin, että niinku nyt ainakin tietää, ketkä on todella vahvoja tekijöitä siellä niinku omilla, omalla alallaan. Sitten jos tarvii, no markkinointia jos tarvii, niin Jussi Sandra saman tien keittiöpuolen juttuja, Miki Mäksä jos mä tarvin uuden Toyotan, niin ehkä mä soitan nukarille sit siinä vaiheessa, en, tota, <tos> ei, <tos> ei, ei maar. Ei maar. Siis kyllä jäi niinku hyviä kontakteja sieltä ja, tota, ja kyllä ihan ystäviäkin. Loistavaa, mut hei Krisu, kiitos paljon kiitos. vierailusta ja Sandralle hyvistä kommenteista. Kiitos. Ja kiitos Sandralle hyvistä kommenteista ja teille hyvästä haastattelusta. Tämä oli erittäin mukavaa päästä avaamaan hieman näitä ajatuksia. Aivan Oiskota, loistavaa kuulla. Yep. Ja tämä on hyvä paikka avatakin just niitä, kun niitä ei pääse varsinkaan telkkarissa hirveästi kertomaan, kun et pääse itse päättämään, mitä sä kerrot. <laughs> <Just laughs> Siinä tämä, on valtikka just. jollain muulla, että tässä saat itse pitää sitä valtikkaa edes hetken. Niin. Kyllä. Hyvä. Mutta me palataan Anna sitten taas sun kanssa ensi viikolla seuraavan kilpailijan ja kommentaattorin kanssa paikalle. Näin on. Me jäädään tänne venailemaan, että kuka sieltä sitten ensi viikolla tuleekaan. Kyllä. Me palataan ensi viikolla taas asiaan, niin ei muuta kuin morjesta.